ihmiset on tosiaan kysellyt, hei, Ets, missä se sun room setup viipyy? Ja vastaushan on, että no siis mun huone on paikalla, mulla on kamera ja mulla on tietokone, mitä kuvatakin. Ainoa ongelma on se, että mun huone on täys kaos, mun kamera on jossain täällä kaauksessa ja en tiedä. Ehkä mä kuvaan sen vaan mun puhelimella. Mut mun pitäis tosiaan siivota täällä. Ja se nyt vähän estää tän room setupin tekemistä ja... No... Jotkut ymmärtää miksi ei kannata ehkä... Tehdä sotkusimmista huoneesta room setupia. Mut... Mä en ainakaan halu tehdä. Mä en tykkää myöskään katsoa semmosia niinku... Helvetin sotkusia room setup videoita. Ylipäätään mä tykkään kyllä katsoa room setupia. Mut... Tota... Okei, jospa tää menis vähän paremmin, koska toi äskenen vähän tosiaan kusi. Toivottavasti tykkäätte tän päivän videosta oikeesti, jos tykkäätte, niin hetkää tykkäs, tilkkaa kanava ja kommentoikaa alas jotain hupsun hauskaa ja hassua ja mieltä piristävää ja pirjä ja mitä? Voihan William. Ja se tartaan. Mutta tosiaan mä en tiedä mitä mun pitää selittää, joten keskitytään nyt tähän matsiin. Ja jos tää kusee, niin me mennään kuule normal modeen. Koska vitu tästä pelistä. Au, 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 au! No, God! No, God, please, no! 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 Okei, me vaihdettiin modea. Nyt me ollaan tosiaan normal modessa ja mä en tykkää normal modesta. Okei, vittu. Let's face it, mä rakastan normal modea, se on ihanaa meinaan. Ainakaan siinä ei kusee yhtä pahasti aina, kun ihmiset ei saa niin hyviä kamoja. Ja joo, jos te haluatte jotain Hunger Games videota, niin laittakaa kommentteihin. Mutta mä itse tykkään nyt tehdä näitä Skywars videota, koska mä tykkään editoida näitä. Ja jos mä tein Hunger Gamesia, niin mitä todennäköisemmin en tuu editoimaan niitä tämmösiksi hyvin hupaisiksi videoiksi, ja niin. En mä tiedä. Mut joo. Hunger Gamesin mä tykkään pitää semmosen tosi kasuaalinen sarjana. Et sitä pelataan ja sitä niinku tryhardataan ja sitä ei oikein editoida. Okei, no niin, nyt meillä on hyvät kamat. Nyt meillä on oikeesti. Heippa! Bye, have a great time! Mulla vaan soi toi ääniefekti päässä ihan koko ajan. Siis mä en oo tehny mitään muuta kuin niinku huudellu sitä ympäri pihaa tuolla eilen ja tänään ja joka päivä oikeastaan. Ja joo. Niin meillä on oikeesti tosi hyvät kamat normaali ja se on 1v1 ja se jätkä on tuolla. Get wrecked, boy. Okei, joo. Me ehkä voidaan keskittyä siihen, että me saadaan kohta midistä lisää tavaraa. Ja olla tyytyväisiä. Se putos siitä sen linnoituksesta. Mut tää koko ajan vai damage, lol. Refili on vasta minuutin päästä. En oo kyllä venhaamassa minuuttia. Nyt mennään... Rektaa se... Oh god, sillä on bovi. Se oli siinä. GG ja hypätään seuraavaan peliin. Okei. Mä en tiedä. Okei. Tossa ei ollut kyllä niinku tohon ei oikeesti ollut mitään syytä. Mä en tiedä. Okei, kysykö. Mä en saanut niinku mitään iron kamaa. En niinku mitään.
Sitten mä sain jonkun vitun iron miekan, kun mä olisin voinut saada jonkun enchantatu kivimiekankin. Really? Niinku tää jätkä, sä saa hieno kivimiekan mieluummin. Au! Lopeta! Tää on tosiaan viimeinen peli, en tiedä miksi. Ehkä sen takia, koska sä oot niin paska pelaamaan ja se toki onnistu. Kyllä! Sinä random kuiskaava ääni, joka tuli mun suusta, olit oikeassa ja... Joo. Hehe. Mulla on jotenkin semmonen fiilis, että mä en oo todellakaan yhtään hauska. Mutta! Sille ei sinänsä oo mitään väliä, koska mua ei oikeastaan kiinnosta, että onks mä hauska. Mua vaan kiinnostaa, että mä saan tästä YouTubettamisesta tosi paljon rahaa ja... Että... Mä saan paljon rahaa. Mä en saa paskaakaan rahaa ja mua ei kiinnosta mikään raha. Okei, kyllä mä oon kiinnostunut. Mä haluun rahaa. Let's face it, eiköhän kaikki haluu rahaa. Mut ei. En mä. No okei, okay, nyt mä oon vaan hiljaa. Okei, en mä saa olla hiljaa. Sitten heittää speed. Juostaan tätä henkilöä persoonaa pakoon. Sitten mennään sen luo. Ai vittu, sulla on joku K-berodi. Come on, mate! Okei, tää oli tämänpäiväinen video. Jos tykkäsit, jättäkää tykkää. Jatkaa kanava. Ja mulla ei ole muuta, joten seuraavaa videoa. Sitten heippuli keikkuli.